Oikein hyvää huomenta ja lämpimästi tervetuloa The Smart City Talks-webinaariin. Tänään meillä on aiheena luontokato. Onko se talouskasvun päätepysäkki vai ekologisemman talouskasvun uusi aikakausi, mikä meillä on nyt edessä? Meillä on nyt tosiaan 1,5 tuntia aikaa keskustella näistä aiheista. Saadaan mielenkiintoisia esityksiä. Ja katsotaan vielä meidän päivän ohjelma läpi. Eli mä oon tosiaan Aino Karilas Sitoviselta. Meillä vedän ekologisen maisemasuunnittelun tiimiä ja tänään toimin päivän juontajana. Heti ensi alkuun me saadaan keynote-puheenvuoro Minna Pappilalta Suomen ympäristökeskuksesta. Hän puhuu yritysvastuusta ja ekologisesta kompensaatiosta. Aika kuumia perunoita. Tosi kiinnostava kuulla, mitä Minna meille kertoo aiheista. Minnan puheenvuoron jälkeen meillä on sitten lyhempiä puheenvuoroja ja erilaisia näkökulmia yritysten luontotyöhön. Meiltä Sitoviselta Emma Liljeström ja sitten Danske Bankilta Samu Slotte, Turun yliopistosta Satu Teerikangas, Fingridiltä Satu Vuorikoski ja Fortumilta Heikki Holmeen. Ja kaikkien puheenvuorojen jälkeen meillä on sitten varattu aikaa kysymyksille ja keskustelulle. Eli osallistujat voitte laittaa sinne chattiruutuun kysymyksiä ja sieltä otetaan sitten keskusteluun nostoja. Ja mä vedän sitten vielä päivän agendat yhteen päätössanoissa lopuksi. Mutta sen pidemmittä puheitta voisin toivottaa linjoille tervetulleeksi meidän keynote-puheenvuoron pitäjän Minna Pappilan Suomen ympäristökeskukselta. Voit laittaa omat diat jakoon ja aloittaa sun esityksen. Ole hyvä. Kiitos paljon harjoituksista ja toimi hyvin, mutta nyt alkaa tulla kaikenlaista muuta näkyviin, paitsi mun dia. Se hävisi jonnekin. Pahoittelen tätä. No nyt se tuli. Joo, eli huomenta munkin puolesta ja kiitos kutsusta tullut puhumaan. Olen Minna Pappila, ympäristöoikeuden erikoistutkija Suomen ympäristökeskuksesta ja tässä roolissa ja ekologisia kompensaatioita tutkivana, mutta varmaan pyydettiin tänne puhumaan, mutta sitten myös tämä luontokato-otsikko tällä koko aamupäivän ohjelmalla, niin se houkutteli tuomaan myös tämän luontopaneelin roolin tähän, eli mä olen myös luontopaneelin toinen varapuheenjohtaja, niin puhun myös osittain vähän siinä roolissa ja toivottavasti pysyn suunnilleen otsikossa. Eli tässä on aiheena ekologinen kompensaatio ja lieventämishierarkia ja sitten myös tuon pääviestejä ja luontopaneelin Suomen luonnon tila- ja tulevaisuusraportista. En tunne nyt tuota kuulijoita, mutta osalle varmaan ekologiset kompensaatiot alkaa olla jo jokseenkin tuttu käsite. Vuosi sitten astui voimaan meidän nykyinen luonnonsuojelulaki ja siellä luvussa 11 on tästä ekologisesta kompensaatiosta säännökset, että miten sitä tehdään ja näin edespäin. Sitten kompensaatioasetuksessa on tarkemmat ohjeet siitä haittojen ja hyötyjen laskennasta. Kompensaation ajatuksena on tietenkin se, että korvataan hankkeen aiheuttamat luontohaitat täysimääräisesti jossain toisaalla. Eli se on sitten sitä ennallistamista tai hoitotoimenpiteitä, suojelua. Ja ne on siellä luonnonsuojelulaissa sitten tarkemmin määritelty, että mitä edellytyksiä niille on. Tässä on linkki tuohon meidän Syken kompensaation pilotointihankkeen nettisivuille. Sieltä löytyy muun muassa eri tilaisuuksien nauhoituksia ja muita ja linkkejä. Lisätietoa on just tämä ekologinen kompensaatio, että mä en nyt puhu siitä sen käytännön toteutuksesta tässä tällä kertaa. Ekologinen kompensaatio on erinomainen keino toteuttaa tätä perustuslain 20 pykälän jokaisen vastuuta luonnon monimuotoisuudesta ja myös tätä aiheuttaja maksaa -periaatetta. Eli nythän meillä on luonnon arvojen hävittäminen on pääosin aika ilmasta. Voidaan
voidaan rakentaa, voidaan käyttää luonnonvaroja. Niistä ei juurikaan joudu maksamaan, mutta tämä ekologinen kompensaatio toisen tähän mukaan. Ja voisi oikeastaan sanoa, että se on myös samalla tänne meidän sukupolvi maksaa, koska ne yleensä myös siirtyy sitten se luontoarvojen heikkeneminen ja häviäminen, niin siirtyy sinne tulevien sukupolvien maksettavaksi. Ja tietenkin tämä, koska ekologinen kompensaatio ei ole ilmasta, niin totta kai nämä ennallistamistoimet ja suojelu maksaa, niin se myös kannustaa minimoimaan näitä luontohaittoja jo siinä hankkeen suunnitteluvaiheessa. Että oikeastaan jo yva-menettelyssä voisi, jos sellainen koskee hanketta, niin pohtia näitä, mitä eri hankevaihtoehdot aiheuttaa, kuinka paljon luontohaittoja voi summittaisesti ainakin jo laskea näitä haittoja ja pohtia, että missä voisi hyvityksiä suorittaa. Itse asiassa tuo YVA-direktiivi vähän siihen suuntaan ohjaiskin, mutta meillä ei ole sitä ihan sillä tavalla implementoitu Suomeen. Ja yritykset varmaan on kyllä huomannut, että kestävyysraportointi ja erilaiset kriteerit, mitä tulee esimerkiksi EU:sta, niin aika vahvasti alkaa ottamaan luontohaitatkin huomioon, eli se ekologinen kompensaatio sitäkin kautta voi nousta yritysten toiminnassa esiin. Ja on myös näitä erilaisia, siellä joku muukin puhuja puhuu sitten myöhemmin näistä, enkä mä mene niihin sen tarkemmin, mutta meillä on myös tässä Suomen Akatemian strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittamassa Boost-hankkeessa myös esimerkiksi luontojalanjäljen laskentaa kehitetty, niin tuolta Boostin nettisivulta löytyy niistä lisätietoa, erilaisia keinoja laskea alkaa olla mukavasti, kunhan niistä vaan ottaa koppia. Sitten vielä sen verran palataan tähän luonnonsuojelulain 11 lukuun, että tosiaan se on vapaaehtoista se ekologinen kompensaatio. Alun perin oli ajatuksena, että se tiettyjä luonnonsuojelulain turvaamia luontoarvoja, kun niistä poiketaan, niin olisi pakollista se kompensaatio, mutta se loppujen lopuksi päätyi lakiin vapaaehtoisena, eli se korostaa esimerkiksi vastuullista maankäytön suunnittelua. Moni kunta on ollutkin näistä kompensaatioistakin kiinnostuneita ja tietenkin korostaa myös sit yritysvastuuta tämä vapaaehtoisuus, että siihen ei ole velvoitetta kenelläkään. En puhu näistä natura-alueista, että niihin kohdistuu se erillinen kompensaatiovelvollisuus, mutta se on sitten vähän eri asia, eikä mennä nyt siihen. Ja osa tätä ekologista kompensaatiota aina on tämä lieventämishierarkia. Eli ennen kuin lähdetään siihen kompensaatioon edes, niin pitää miettiä mahdollisimman pitkälle niitä keinoja sillä hankealueella välttää ja lieventää niitä toimia. Ja joskus voi olla se alueen ennallistaminenkin mahdollista jo ihan siinä hankkeen aikana, eikä vaan vasta vaikka kaivoksen lopetettua toimintaansa tai maanesteen ottamiseen, että silloin voidaan tehdä ennallistamistoimia, mutta joskus ne on aikaisemminkin jo mahdollista. Ja sitten kompensaatio vasta viimesijaisena vaihtoehtona. Ja syynä on tietenkin erityisesti se, että nämä ennallistamisen muut toimet ei välttämättä aina onnistukaan 100-prosenttisesti, niin aina on varmempi ja turvallisempi välttää niitä toimia, luontohaittoja, kuin se, että mennään suoraan siihen, että pyritään kompensoimaan ne haitat. Tämä on varmaan, jos on kompensaatiosta jo aikaisemmin kuullut, niin tuttu tämä kaavio vähän eri muodoissaan. Sitä esitellään tästä vielä lieventämishierarkiasta, että koitetaan saada tämä punainen palikka, tämä luontohaitat mahdollisimman pieneksi, että ensinnäkin vältetään ja sitten lievennetään, ennallistetaan siellä hankealueella ja sitten tosiaan kompensoidaan ja jossain tilanteessa voidaan pyrkiä siihen ylikompensointiinkin, mikä varmistaa siitä, että jos päästään siihen kokonaisheikentymättömyyteen ja siihen mahdollisesti nettopositiivisuuteenkin. Sitten mennään vähän välillä tähän raporttiin. Tämä on puoli vuotta sitten
tullut julki. Päätekijä oli Helsingin yliopiston Johanna Kangas. Ja täällä on muita tekijöitä, mä en ala niitä luettelemaan, löytyy raportti tuolta Luontopaneelin nettisivuilta. Ja tässä on myös tämä politiikkasuositusosio, jossa olin itsekin mukana, että en ole tästä varsinaista raporttia ollut tekemässä, mihin tämä politiikkasuositukset sitten pohjautuu. Ja mihin me pyritään ja miten, niin tässä nyt ehkä näkyy se, mihin ollaan pyrkimässä, että ollaan nyt tällä mustalla ja harmaalla viivalla, eli luontokato etenee, mutta pyritään siihen, että ensinnäkin tämä luontokato pysäytettäisiin ja jossain kohtaa saataisiin sitten monimuotoisuus elpymään niin, että Suomi alkaisi olla jossain vaiheessa luontopositiivinen, eli päästäisiin tuolle siniselle viivalle. Tässä raportissa on käytetty tuosta luontotyyppihehtaaria, mutta katsotaan ensin näitä pinta-aloja, mitä meillä on Suomessa. Eniten on tietenkin metsäistä maata. Vesistöt ei ollut käsittelyssä tässä raportissa, mutta nämä muut luontotyypit, maatalousympäristöt, kosteikot, tunturit, rakennettu maa oli. Tämä on miten tämä jakautuu nyt Suomessa. Eli metsä on tietenkin tärkein luontotyyppi siinä mielessä, että sitä on niin paljon, mutta tärkeitä on myös nämä muut maatalousympäristöt, kosteikot ja tunturit tietysti, jotta saadaan tämä luontokato pysäytettyä. Tämä raportti tarkasteli tämmöistä ajanjaksoa 2000-2018, ja tässä nyt näkee, miten tämä pinta-ala on muuttunut tässä näin, että nähdään, että pinta-alat, siis ihan näitä hehtaareja, niin kaikkein eniten ollaan menetty metsää, sitten myös kosteikkoja ja maatalousympäristöjä, ja sitten tuolla viivan yläpuolella nähdään, että mihin se on mennyt, että se on mennyt aika paljon, jäänyt rakentamisen alle, ja sitten on myös raivattu viljelysmaaksi. Tämä oli tämmöistä vähän taustatietoa. Tämä raportti varsinaisesti käytti, en tiennytkään, että nämä tulee tälle yksitellen, täytyy naputella kovasti. Ei käytetty näitä pinta-aloja, vaan luontotyyppihehtaareja, joka tarkoittaa, jossa sitten tämä luonnon tilaa ja pinta-alaa kerrottuna, niin saadaan se luontotyyppihehtaari, eli täysin luonnontilainen alue saa arvo 1, ja sitten vaikka täysin asfaltoitu alue saa arvo 0. Jos meillä olisi vaikka 2 hehtaaria talousmetsää, jonka luonnontila on heikentynyt, ja se saisi vaikka tila-arvon 0,4, sitten kerrottaisiin se 2 hehtaarilla, niin sitten meillä olisi 0,8 luontotyyppihehtaaria. Eli siinä on tämmöinen, se antaa sen yleiskuvan tarkasteltava alueen luonnontilasta, ja siinä on käytetty tämmöisiä tärkeitä rakennepiirteitä, lahopuun määrää, vesitaloutta, ja ne kertoo sitten, miten ne luontotyypille tyypilliset lajit siellä selviää. Tämä on vähän vastaava, vain yksinkertaisempi mittari, kuin nyt on tässä luonnonsuojelulain mukaisessa ekologisessa kompensaatiossa käytettävä luonnonarvohehtaari. Sitten hypätään jo tänne tuloksiin, eli tässä on nyt vain metsien osalta tämä kuvaus näistä tuloksista, kaikki nämä metsätyypit yhdessä, että jos meillä on 25, vähän vajaa 25 miljoonaa hehtaaria metsää, niin siitä siellä on jäljellä luontotyyppihehtaareja enää reilut 7 miljoonaa hehtaaria, eli ne ei ole tietenkään yhteen paikkaan pakkautuneita, että meillä on 30% metsistä luonnontilassa ja loput sitten olisi täysin luontoarvonsa menettäneitä, vaan ne on levittäytynyt laajalle meidän metsimme ne 30% näitä luonnontilaisuutta, näitä ominaispiirteitä jäljellä. Eli tämän purkki kuvaamaan sitä, että kuinka paljon me on kulutettu sitä luontopääomaa sieltä. Sitten tässä näkyy nämä muutkin luontotyypit nopsaan katsottuna. Ja muutos on ollut suurin tuolla metsäisissä maissa, jos katsotaan oikean puolen maista, ja sitten myös tuntureissa ja kosteikoissa ja
muussa maassa on luontotyyppihehtaareita menetetty. Mutta on jotain positiivistakin, niin kuin nyt näkyy tuolla yläpuolella tuo oranssipalkki, eli lehtomaiset tuoreita kuivahkot kankaat. Siellä on kuitenkin meillä parikymmentä vuotta talousmetsiä pyritty jättämään enemmän lahopuuta ja lehtipuuta ja järeää puuta saamaan sinne, niin se, kun pinta-alat on niin suuria, niin se näkyy sitten jo tässä positiivisena kehityksenä. Eli jotain hyvää on tapahtunut, mutta tässä nyt kuitenkin todetaan, että kehitys on liian hidasta lajiston kannalta, koska metsälajien uhanalaistuminen jatkuu edelleen, mutta on hyvä, että näkyy kuitenkin parannusta. Tästä raportista on kolme skenaariota luonnontilan parantamiseksi. Ja tässä nyt näkyy, että jos me haluttaisiin kääntää tämä positiiviseksi, tarvittaisiin merkittäviä lisätoimia. Tässä on tällainen taulukko, joka löytyy sieltä raportista. Niin siinä tästä voi esimerkiksi huomata, että metsien lisäsuojelu vaatisi todella reiluja panostuksia, samaten soiden lisäsuojelu ja ennallistaminen, jotta päästäisiin sinne niin kuin selvästi paranevaan suuntaan. Ja se tietenkin vaatii myös sitten taloudellista panostusta. Tässä kun katsotaan vähän kauempaa tätä kaaviota, niin nähdään, että valitettavasti ollaan siltikin vielä, vaikka saataisiin tämä sininen merkittävät toimet tehtyä, niin ollaan vielä hyvin hitaasti etenemässä kohti paranemaa. Ja valitettavasti se, että sit vaikka me suojeltaisiin ja ennallistettaisiin näitä metsiä ja soita, ja myös tietenkin maatalousympäristöjä ja muita näitä perinnebiotooppeja hoidettaisiin, niin siitä, että meillä on jatkuvasti siellä taustalla sitä luonnon heikentämistä, on sekä sitä, että me käytetään luonnonvaroja, metsiä ja muita, mutta myös sitä, että sitten jää rakentamisen ja pellonraivauksen alle sitten toisaalla sitä luontoa, niin tässä päästään takaisin siihen, että tarvitaan myös näitä haittojen välttämistä ja lieventämistä ja ekologista kompensaatiota entistä enemmän. Eli se entistä parempi luontotieto ja sen hyödyntäminen on tärkeää ja nämä kompensaatiot, koska tämä merkittävät lisätoimetkin tosiaan se aikaan myöden sitten sen positiivinen hyöty alkaisi heikkenemään näiden ja muualle jatkuvien heikennysten johdosta. Eli tämän raportin esittelyn tarkoitus oli nyt osoittaa sitä, että meidän täytyy nyt tosiaan niin kuin ryhtyä käyttämään kaikkia mahdollisia keinoja, että ilman näitä jatkuvien haittojen hillitsemistä, niin merkittävätkään lisätoimet ei riitä pysyvästi kääntämään luonnontilaa elpyväksi. Eli niitä on esitetty erilaisia keinoja, luontohaittamaksua, maankäyttömuutosmaksua, ne voi olla osa ratkaisua. Ja luontopaneeli on myös suositellut tätä velvoittavaa ekologista kompensaatiota. Nämä toteuttaa sitä aiheuttaa ja maksaa periaatetta ja sitten sitä rahoituskuilua voisi auttaa kuromaan umpeen, että kaikki ei millään tuolta valtion budjetista löydy nämä rahat. Tässä on jo viimeinen dia ja tosiaan toivon, että kaikki lähtisi mukaan tähän ja on kyllä tosi hyvin eri tahot lähtenytkin ja tarvitaan joka rintamalla toimia. Tällainen, jos täällä on paljon yrityksiä linjoilla kuuntelemassa, niin tämmöinen lopputoive, että rohkeat, vastuulliset, edelläkävijä yritykset voisi aloittaa kompensoinnin jostain valikoidusta kohteista, niin saataisiin tietoa ja kokemusta tämän uuden luonnonsuojelulain mukaisista ekologista kompensaatioista ja saataisiin nämä kompensaatiomarkkinat käyntiin. Että ei tarvi olla liian kunnianhimoinen lähteä heti kompensoimaan kaikkea, mitä toiminnasta syntyy, vaan joku pilottikohde, niin saataisiin tosiaan nämä liikkeelle ja siitä kokemusta, että miten se sujuu ja mitä se maksaa. Kiitos oikein paljon puolestani. Kiitos paljon, Minna. Todella kiinnostava puheenvuoro ja erittäin hyvä haaste lähti nyt kaikille yrityksille. Olkaa rohkeita ja lähtekää pilotoimaan ekologista kompensaatiota. Seuraavaksi meillä sitten lähdetään katsomaan näitä näkökulmia, miten yritykset tekee luontotyötä. Ja ensimmäisenä meiltä Sitoviselta asiantuntija Emma Liljeström, ole hyvä.
Huomenta vaan kaikille. Mä oon Emma Liljeström ja toimin asiantuntijana ja projektipäällikkönä meillä täällä Sitovisellä. Mun ryhmä on tämmöinen kuin LCA ja ilmastolaskennat, eli paljon tehdään erilaista laskentaan liittyvää konsultointia. Ja kevään aikana meillä on ollut käynnissä tämmöinen luontojalanjäljen laskentahanke, ja siitä kerron myös tänään teille. Eli mitä tällä luontojalanjäljellä nyt sitten tarkoitetaan? Se on selvää, että ihmisten ja yritysten toiminta kuormittaa luontoa useilla eri tavoilla. Ja tämän kuormituksen mittarina toimii luontojalanjälki. Eli tämä luontojalanjälki kertoo siis, kuinka suuren haitan esimerkiksi just yritys aiheuttaa luonnon monimuotoisuudelle. Ja terminä on ehkä tämä hiilijalanjälki, semmoinen, joka on monelle tutumpi. Ja se mittaa siis meidän vaikutusta ilmaston lämpenemiseen. Niin tähän verratessa niin luontojalanjälki mittaa siis meidän vaikutusta luonnon monimuotoisuuteen. Ja jotta tätä voidaan laskea, tätä luontojalanjälkeä, niin meidän tulee tunnistaa ne toimet yrityksessä, joilla on vaikutuksia siihen luonnon monimuotoisuuteen. Tätä luontojalanjälkeä aiheuttaa kansainvälisen IPBESin paneelin mukaan viisi tämmöistä luontokadon ajuria, joista ensimmäinen on maan ja meren käyttö ja tämän käytön muutokset, luonnonvarojen käyttö, ilmastonmuutos, saastuminen ja vieraslajit. Ja tämän luontojalanjäljen mittaaminen on tosi haastavaa, ja tätä kehitystä tehdään jatkuvasti eri puolella maailmaa, myös täällä meillä Suomessa, esimerkiksi Jyväskylän yliopistossa. Ja miten tätä luontojalanjälkeä nyt sit voidaan laskea? Niin käytännössä tämä tapahtuu tämmöisessä nelivaiheisessa prosessissa, jossa ensimmäisenä kerätään data mittauskohteen konkreettisesta toiminnasta. Toisessa vaiheessa johdetaan tästä datasta toiminnan luonnolle kohdistamat paineet, eli toisin sanoen nämä ajurit. Sitten johdetaan näistä paineista tai ajureista niiden vaikutus luonnon monimuotoisuuteen. Ja sitten tarkastellaan näitä vaikutuksia eri ekosysteemihaittojen kautta. Ja kuten sanottu, niin tämä on edelleen kehitteillä oleva prosessi, ja tässä laskennassa on epävarmuuksia, mutta tämmöisten globaalien tietokantojen ansiosta me voidaan arvioida tämmöistä keskimääräistä vaikutusta. Eli tämä luontojalanjälki tarjoaa meille toisin sanoen laskennallisen keskiarvon siitä, että mitä tietyn tyyppinen toiminta tai kulutus aiheuttaa keskimäärin luontovaikutuksia eri sijainneissa. Eli toisin sanoen voidaan ajatella, että meillä täällä Suomessa kulutettu tuote tai hyödyke, niin sillä voi olla useita eri valmistusmaita ja nämä eri tuotantotavat voi esimerkiksi vaihdella maittain, joten meidän on mahdotonta tietää, että mistä tarkkaan ottaen se tuote on tullut ja millaisia luontovaikutuksia sillä on, mutta näiden tietokantojen avulla tämmöinen keskimääräinen laskennallinen arviointi on mahdollista toteuttaa. Tämä menetelmä tuottaa siis niin tarkan laskentatuloksen kuin tällä hetkellä käytettävissä olevan datan avulla on mahdollista. Eli nämä tietokannat, mitä tässä käytetään, niin ne sisältää kymmeniä tuhansia elinkaaritietoaineistoja, mutta kuitenkaan ne ei tietenkään kata kaikkea maailman tuotteita, mitä sitten yrityksissäkin voi olla esimerkiksi käytössä. Ja niin kuin sanoin, niin tutkimus jatkuu edelleen ja tulevaisuudessa meillä on toivottavasti tarkempaa dataa saatavilla, jolloin tämmöisiä keskimääräisiä tietokanta-arvoja voidaan sitten korvata ihan todellisilla tiedoilla. No mitä sitten tarvitaan luontojalanjäljen laskentaan? Eli tähän laskentaan tarvittavat elementit on tämän tarkasteltavan asian kulutuksen määrä. Eli voidaan lähteä liikenteeseen esimerkiksi euroista, litroista, megawattitunneista tai kiloista. Sitten tarvitaan tämän luontohaitan ajurin tyyppi ja määrä, eli esimerkiksi sitten ilmastonmuutos tai vaikka saasteet. Sitten tarvitaan luontohaitan maantieteellinen sijainti, eli esimerkiksi Suomi, Eurooppa, tai vaikkapa Aasia. Eli tämä luontojalanjälki mittaa sitä luontovaikutusta globaalisti, eikä ainoastaan täällä Suomessa, missä tämä tuote tai hyödyke kulutetaan.
Ja viimeisenä sitten tämän ajurin haitta luonnon monimuotoisuudelle. Ja tässä laskennassa käytetään sitten tämmöisiä elinkaari-inventaariotietokantoja, jotka yhdistää nämä syötteet kulutuksen aiheuttamiin ympäristövaikutuksiin, eli esimerkiksi luontohaittaa aiheuttaviin suoriin ajureihin. Eli toisin sanoen tämä on se vaihe, missä selvitetään sitä, että mitä Suomessa kulutettu tuote aiheuttaa sitten muualla maailmassa esimerkiksi saasteiden tai maan tai veden käytön osalta. Sitten tästä toiminnasta aiheutuva vaikutus arvioidaan vaikutusten arviointimenetelmällä, niin kuin esimerkiksi tämmöisellä LC-Impact-tietokannan avulla. Ja tämä LC-Impact-tietokanta sisältää tietoja lähes 250 eri maalle. Ja nämä luontohaittakertoimet, ne voi olla esimerkiksi muotoa PDF kertaa vuosi. Ja lopputulokseksi tässä laskennasta saadaan sitten, paljonko tietynlainen ajuri aiheuttaa luontohaittaa. Ja tämän mittarina käytetään tämmöistä PDF:ää, eli Potentially Disappeared Fraction of Species. Eli se kuvaa tätä osuutta lajeista, jotka on vaarassa kuolla sukupuuttoon globaalisti, jos tämä samantyyppinen toiminta jatkuu. Ja tämän PDF-yksikön taustalla on tosi laajaa tutkimusaineistoa lajien levinneisyydestä, uhanalaisuudesta ja eri lajiryhmien herkkyydestä näille erilaisille ja erityyppisille ajureille, jotka tätä luontohaittaa aiheuttaa. No, miksi tämmöistä luontojalanjälkeä kannattaa sitten lähteä laskemaan? Niin yritysten vastuullisuustyö koostuu tietenkin monesta eri asiasta, joista tämä luontovastuu ja luontovaikutukset on sitten vain yksi. Mutta tämä luontojalanjälki voi toimia indikaattorina sitten esimerkiksi juuri tälle. Ja tämä laskenta tarjoaa arvokasta tietoa luonnon kannalta haitallisimpien toimintojen tunnistamiseen ja sitten myöskin tämmöisten eri toimintojen vertailuun yrityksen sisällä. Ja tämän avulla voidaan sitten tarkastella sitä toimintaa luontovaikutusten näkökulmasta. Eli voidaanko tietyn tyyppisestä toiminnasta esimerkiksi luopua kokonaan tai voidaanko sitä vähentää jollain tapaa? Onko tarjolla jotakin muuta vaihtoehtoa, joka kuormittaisi luontoa sitten vähemmän? Tai voidaanko tätä vaikutusta sitten lieventää tai pyrkiä kompensoimaan jollain tavalla siinä yrityksen toiminnassa? Ja pitkäaikaisella seurannalla niin päästään tietenkin kiinni myöskin niihin tehtyjen muutosten vaikutuksiin ja siihen, että mitenkä sitä on luonnon monimuotoisuuden kannalta sitten pystytty sitä omaa toimintaa kehittämään ja parantamaan. Tässä laskennassa hyödynnettävät tiedot, niin kuin mainitsit, nämä on ihan tuttuja asioita, eli euroja, litroja, megawattitunteja, kiloja. Eli usein samoja tietoja, jos monet yritykset on varmasti laskeneet oman hiilijalanjälkensä, niin nämä tiedot löytyy jo ja ne on koottu. Ja näitä voidaan samoja tietoja hyödyntää sitten tässä luontojalanjäljen laskennassa. Eli kynnys lähteä kokeilemaan on siis matala. Eli tässä, jos edellisessä puheenvuorossa rohkaistiin yrityksiä, niin tässä rohkaisen kanssa lähteen kokeilemaan tätä luontojalanjäljen laskentaa. Ja tosiaan, niin kuin todettu, niin tämä laskentamenetelmä on uusi ja siihen liittyy epävarmuuksia, mutta jostakin tulee aina aloittaa ja jos verrataan taas siihen hiilijalanjäljen laskentaan, niin siinäkin on tehty ihan valtavasti kehitystyötä ja harppauksia ja moni yritys varmasti tunnistaa sen, että jos on ensimmäistä kertaa lähtenyt laskemaan hiilijalanjälkeään, niin seuraavalla kerralla se laskenta on ollut jo kattavampi ja tarkempi, eli sama homma tässä luontojalanjäljessä, eli jostakin on niin kuin päästävä alkuun ja lähdettävä kokeilemaan. Mut kiitos mun puolesta ja aurinkoista maailman ympäristöpäivää kaikille. Kiitos paljon Emmalle, siinä tuli tiukka tietopaketti meille luonnonjalanjäljen laskennasta ja uusi haaste kaikille toimijoille, että nyt sekä ekologista kompensaatiota että sitten luontojalanjälkeä kokeilemaan. Seuraavaksi meillä on sitten vuorossa Samu Slotte Danske Bankilta, kestävän rahoituksen johtaja. Ole hyvä Samu, voit laittaa sieltä diat jakoon.
Kiitos, joo, huomenta. Mä laitan diat vähän hetken kuluttua. Mä ajattelin höpistä tässä jonkun aikaa ilman dioja ensiksi. Joo, Samuslotte, tosiaan vedän Danskessa konsernitasolla sellaista kuin kestävä rahoitus. Ja ehkä pyrin tuomaan jonkun verran sitä näkemystä tähän, tai niin kuin rahoittajan näkemystä, että miten me lähestytään sekä ilmastokysymystä, mutta myöskin luonnon monimuotoisuutta. Ja niin kuin pankkina meidän vaikutukset luontoon, ympäristöön, ilmastoon tai oikeastaan melkein mihin tahansa yhteiskunnalliseen kysymykseen, niin oikeastaan tulee sen kautta, että mitä meidän asiakkaat tekee. Eli minkälaista toimintaa me mahdollistetaan olemalla rahoittamassa sitä. Ja me halutaan sekä rahoittaa enemmän sellaista toimintaa, jolla on positiivisia vaikutuksia, vähemmän sellaista, jolla on negatiivista. Ja sitten me halutaan ymmärtää niitä yrityksiä, jotka ovat tekemässä siirtymän, josko se siirtymä on tarpeeksi nopea ja tarpeeksi kunnianhimoinen, jotta me voidaan olla mukana tukemassa sitä. Ja miksi me halutaan toimia näin? No, totta kai meillä on meidän oma niin kuin yhteiskuntavastuu, joka myös tarkoittaa sitä, että meidän pitää pyrkiä tosiaan vähentämään niitä negatiivisia vaikutuksia ja lisäämään niitä positiivisia vaikutuksia, mutta täällä on kyllä ihan taloudellinenkin näkökulma. Eli tekemällä tämän tyyppistä analyysiä meidän asiakassalkusta, niin me halutaan myöskin pystyä identifioimaan niitä mahdollisuuksia, mitä siellä on meidän yrityksillä meidän salkussa, mutta ehkä vielä tärkeämpää, niin ymmärtää riskejä, joita siellä on. Eli ovatko meidän asiakasyritykset varautuneita siihen siirtymään, joka välttämättä tulee heille eteen jossain vaiheessa. Ja englanniksi käytetään hyvin usein tätä inevitable policy response, eli jos on haitallisia vaikutuksia, niin on hyvin todennäköistä, että jossain vaiheessa niitä reguloidaan, niille asetetaan hinta tai muulla tavalla ohjataan. Ja meille riskienhallinnan näkökulmasta on tärkeää ymmärtää tosiaan, että ovatko meidän asiakasyritykset valmistautuneet tähän, suoriutuvatko he taloudellisesti siitä ja mitä vaikutuksia sillä heille on. Eli tämä on se perimmäinen syy, minkä takia, tai ne syyt, joiden takia me ylipäätänsä tarkastellaan tämän tyyppisiä kysymyksiä. Ja mä kerron lyhyesti siitä, mitä me ollaan tehty luonnon monimuotoisuuden osalta, mutta mä halusin itse asiassa aloittaa sen kertomalla vähän siitä, mitä me ollaan tehty ilmaston puolella, koska niin kuin tässä edellisessäkin puheenvuorossa tuli esille, niin siellä on paljon yhtymäkohtia ja paljon sellaista logiikkaa, mitä me voidaan käyttää. Eli ilmaston puolella niin me ollaan asetettu oikeastaan lähes kaikille niille toimialoille, jossa meillä on merkittävää niin kuin ilmastolle negatiivista toimintaa, niin me ollaan asetettu päästövähennystavoitteet, joihin me voidaan päästä joko niin, että meidän asiakasyritykset parantaa omaa profiiliansa tai niin, että me vaihdetaan sitä meidän, tai joko lisätään tai vähennetään sitä meidän antolainausta niille yrityksille, joilla on positiivisia vaikutuksia tai negatiivisia vaikutuksia. Ja jotta me päästiin näihin ilmastotavoitteisiin, niin meidän piti eka ymmärtää se, että mikä se niiden meidän asiakkaiden ilmastojalanjälki on ja kuinka suuri osuus siitä voidaan allokoida meidän osuudelle sitä rahoituksesta. Eli pitää katsoa sitä, että jos yrityksellä on 100 yksikköä päästöä, niin miten se jakautuu eri rahoittajien välillä, kuinka suuri rahoitusosuus meillä on, kuinka paljon on osakkeenomistajilla ja jakaa se näiden kesken. Ja me käytettiin tähän analyysiin aika paljon aikaa ilmastopuolella, varmaan pari vuotta me tehtiin tätä analyysiä, ja lopputulema oli se, että se oli hyvin keskittynyttä. Eli meidän antolainaussalkussa niin 4 toimialaa vastasi oikeastaan suurimmasta osasta näitä ilmastopäästöjä tai hiilidioksidipäästöjä. Ne oli öljy- ja kaasuntuotanto, mitä meillä on Norjassa, shipping tai merenkulku, energiantuotanto ja maatalous. Ja Tanskassa meillä erityisesti on maatalousantolainausta. Ja tosiaan nämä oli 75% siitä koko ilmastojalanjäljestä tai hiilidioksidijalanjäljestä, mikä kohdistuu meidän antolainaussalkkuun. Ja näiden 4 toimialan sisällä, pois lukien maatalous, niin itse asiassa oli 100 yritystä, joilla oli se kaikkein suurin vaikutus, joka oli aika herättävää siinä, että siellä on tällaisia yksittäisiä
yrityksiä, yksittäisiä kohteita meidän salkussa, jolla on todella mittavat päästöt. Ja tietysti se tarkoittaa sitä, että se on meille tavallaan myöskin helpompaa sitten työstää sitä, koska se ei koostu niin kuin tuhansista ja tuhansista yksittäisistä yrityksistä, vaan siellä on tiettyjä isoja keskittymiä. Ja näillä me sitten asetettiin tavoitteet, toimialakohtaiset tavoitteet. Mä en mene niihin tavoitteisiin nyt, mutta syy, minkä takia mä halusin kertoa tänne on, että tästä ilmastoanalyysistä, jota me tehtiin, niin me pystyttiin oikeastaan hyödyntämään aika paljon sitä samaa logiikkaa. Eli jos me käytettiin ilmastopuolella pari vuotta siihen, että me laskettiin se meidän antolainaussalkun hiilijalanjälki, mutta me itse asiassa käytettiin hyvin suuri osa siitä ajasta sellaisiin osiin meidän antolainaussalkkuun, jotka välttämättä eivät ole niitä materiaalisimpia. Ja toisin sanoen, siellä oli isoja keskittymiä ja tätä logiikkaa me käytettiin myöskin, kun me ruvettiin analysoimaan luonnon monimuotoisuutta. Et ehkä meidän ei kannatakaan katsoa joka ikistä yritystä meidän salkussa, vaan valita ne toimialat, joilla on potentiaaliset suurimmat vaikutukset ja katsoa sitten se, että mikä se meidän antolainausvolyymi yritykselle näillä toimialoilla on. Ja nyt mä otan tässä muutaman kelmun, jota mä voin käyttää. Eli luonnon monimuotoisuuspuolella me lähdettiin siitä, että on 15 toimialaa, ja näin oli siis meidän keksimiä. Me ollaan otettu näitä niin kuin järjestöiltä, jotka tuottaa materiaalia ja avustaa tai pystyvät auttamaan rahoitussektoria analysoimaan näitä luontovaikutuksia. 15 toimialaa, jotka me käytiin läpi sitten vähän tarkemmin, käytettiin olemassa olevia työkaluja, sellainen kuin Bioscope, Encore. Lyhyt keskeytys täältä tekniikasta. Pystytkö laittamaan vielä tuon esitystilan päälle, niin saadaan ruutujako. Kiitos. Eikö se ei näy muuten vai? Nyt näkyy. Hyvä, kiitoksia. Okei, hyvä. Joo, eli näitä 15 toimialaa, niin analysoitiin nämä vähän tarkemmin meidän antolainauskirjassa. Ja kun tuossa edellisessä puheenvuorossa puhuttiin siitä luontojalanjäljestä, niin me käytettiin samaa logiikkaa, mutta meillä ei tietysti ole yrityskohtaista tietoa, jonka takia me jouduttiin käyttämään arvioita. Eli ne on potentiaalisia luontovaikutuksia. Me ei tiedetä näiden yritysten, joita meillä on näillä toimialoilla, mitkä heidän oikeat luontovaikutukset on näille viidelle ajurille, jotka äskenkin tuossa mainittiin. Mun pystytään tekemään se arvio siitä, että mikä se heidän potentiaalinen negatiivinen luontovaikutuksensa on. Ja näistä 15 toimialasta niin lopputulema on, että meidän antolainauskirjassa on tiettyjä toimialoja, joilla se potentiaalinen vaikutus on kaikkein suurin. Ja ne on metsäteollisuus mukaan lukien paperi ja sellu, sinänsä ei mitenkään yllättävää. Samaten maatalous, jota meillä tosiaan on Tanskassa aika paljon. Ruoantuotanto, ja siihen me lasketaan myöskin kalanviljelykset ja luonnonkalastus ja sitten merenkulku. Ja nämä on nyt ne toimialat, mistä me ollaan lähdetty liikenteeseen ja joista me tehdään sitten tämmöinen deep dive ja halutaan ymmärtää nämä vielä paremmin. Me ollaan nyt asetettu ensimmäiseksi tavoitteeksi, että me käydään 50 suurimman yrityksen kanssa dialogia, jotka meillä on antolainaussalkussa näillä toimialoilla. Ja pyritään me ymmärtämään sitä, että kuinka hyvin heillä on saatavissa dataa, ovatko he tehneet tämän tyyppisiä analyysejä, mitä tuossa edellisessä puheenvuorossa mainittiin, ovatko he julkistaneet sitä dataa. Ja ideana on se, että me pystyttäisiin siirtymään siitä, että meillä on proxy-dataa, jossa me pystytään laskemaan ainoastaan nämä potentiaaliset vaikutukset siihen, että meillä olisi itse asiassa parempaa yrityskohtaista dataa. Ja tarkoitus on tosiaan kehittää tätä metodologiaa seuraavien vuosien aikana niin, että me päästään samaan pisteeseen, missä me ollaan ilmaston osalta, eli että meillä on kvantitatiivisia tavoitteita jokaiselle toimialalle, että miten me halutaan pienentää näitä antolainaussalkun ympäristövaikutuksia. Siinä lyhykäisesti, missä me olemme tämän osalta. Hienoa, kiitos Samu. Oikein vakuuttavalta kuulosti näin ensi kuulemalta.
jatketaan keskustelua sitten näiden esitysten lopussa varmasti tämänkin osalta. Seuraavaksi me saadaan sitten puhumaan Satu Teerikangas, johtamisen ja organisoinnin professori Turun yliopistolta. Ole hyvä, Satu. Kiitos ja oikein lämpimästi tervetuloa. Hyvää huomenta täältä minunkin puolestani. Tänään aamuna Jyväskylästä käsin olen kanssanne. Mä tuon tähän aamupäivään tämmöistä johtajuusnäkökulmaa. Ja tässä kun meitä briffattiin esiintyjä, niin meitä pyydettiin miettimään, että minkälaisia mahdollisuuksia tämä luonnon monimuotoisuuden huomioiminen tuo liiketoimintaan. Ja niin kuin täällä kalvolla näkyykin, niin mä toisin ehkä tähän sen näkökulman, että onko meillä muuta mahdollisuutta. Eli meidän pitää muistaa, että me edetään kuitenkin eksistentiaalisen kriisin ajassa. Tämä on ensimmäinen kerta ihmisen historiassa, kun me itse olemme aiheuttamassa kriisiä, joka ei pelkästään kohdistu meihin ihmiskuntana, vaan myös muihin luonnonlajeihin. Mutta mä kääntäisin tämän myös mahdollisuudeksi sitä kautta, että eksistentiaalisuus on myös niin kuin tuo mahdollisesti merkitystä, että me voimme kukin lähteä miettimään, että miten me lähdemme omassa työelämässä ja omassa elämässämme tähän eksistentiaaliseen kriisiin vastaamaan. Eli tavallaan kenties tästä löytyy merkityksellisyyttä. Ja me tiedetään psykologian ja johtamisen tutkimuksen kautta, että silloin kun ihminen kokee merkityksellisyyttä, niin yleensä se tekeminenkin on mielekkäämpää. Jos lähdetään ihan siitä, että minkä takia tämä kaikki on hyvin tärkeää, että mennään aavistuksen niin kuin taaemmas kuin ne aikaisemmat esitykset, niin koitin tässä niin kuin yksinkertaistaa IPBESinkin ja ekologian ja biologian viestiä siitä, että monimuotoinen luonto on ihan oleellista sille, että me voimme elää sekä meidän lajimme että muut luonnonlajit. Eli puhutaan näistä ekosysteemipalveluista, mitä tässäkin näkyy, ruokaa, lääkitystä sun muuta. Ja se nykytilanne on kuitenkin niin, että nämä nuolet, mitä äskeisessä kalvossa näkyivät, niin eivät ole vihreitä, vaan toisin sanoen, että meidän tapamme elää nykyään elämää häiritsee meidän ja muiden lajien mahdollisuutta elämään. Eli tavallaan tästä näkökulmasta käsin tämä meidän tapamme toimia voisi jopa ajatella on varsin vastuutonta. Ja sen takia lähdenkin tuomaan tähän kenties tämmöistä niin kuin paradigman muutoksen tai systeemisen muutoksen näkökulmaa. Jos hetkeksi vielä pysähdytään sen äärelle, että mistä on kysymys, jos tänään ollaan tässä liiketoiminnan puitteissa, niin jos aavistuksen vielä yksinkertaistaan tästä Emman ensimmäisestä tosi hienosta esityksestä, niin jos lähdetään miettimään, että mikä sitä luontokatoa ajaa, niin kyllähän sitä ajaa pitkälti se tapa, millä teemme liiketoimintaa ja pitkälti tavallaan tämä ylikulutukseen perustuva elämäntapa. Ja samalla kun meillä globaali väestö kasvaa, niin tavallaan me ollaan tämmöisessä pirullisessa itseään ruokkivassa vyyhdissä. Ja jos lähdetään näitä luontokaton näitä ajureita miettimään suoria ja epäsuoria, niin niistä tutkijoiden mukaan nimenomaan ilmastonmuutos, jos halutaan oikein yksinkertaistaa, on se merkittävin ajuri. Ja tässä tavallaan se viesti nyt kuulijoille, että te, jotka teette jo ilmaston vähähiilisyystyötä, niin hienoa, koska tavallaan se tukee tätä kokonaisuutta, niin kuin äskeisetkin esitykset ja esittäjät sanoivat. Mennään askel eteenpäin. Ja nyt jos me lähdetään katsomaan näitä niin kuin ajureita täällä taustalla tämän nykyisen, mikä siinä liiketoiminnan itsessään ei ole huonoa, vaan se ongelma on siinä, että meillä on maailmassa rajalliset luonnon resurssit. Ja tällä hetkellä, jos lähdetään katsomaan näitä kahta mustana olevaa niin kuin pallukkaa, niin yhtäältä siellä näkyy se, että tavallaan se nykyinen niin kuin kulttuuri, minkä me otamme itsestäänselvyyteen, johon me olemme viime vuosisatojen aikana, etenkin viimeisen vuosisadan aikana kasvaneet, on tällainen tietynlaisen jatkuvan talouskasvun kulttuuri. Ja nythän se on tavallaan löytänyt tietynlaiset rajansa, ekologiset rajansa, sillä olemme tuhoamassa itsemme sekä muut lajit. Ja tavallaan nythän on mielenkiintoista, kun me jatkuvasti kasvetaan kovassa kiireessä ja me mittaamme kaiken rahassa, mutta on paljon muutakin hyvää, mitä maailmassa tapahtuu, mitä jätämme mittaamatta. Eli tässä otan siinä mielessä kriittisen näkökulman tähän meidän tekemiseen. Ja toinen ongelma täällä, kun lähdetään miettimään, että eihän liiketoiminnassa itsessään ole ongelmaa, mutta se toinen niin kuin merkittävä ongelma on se, että viimeisen 2000 vuoden aikana tässä länsimaisessa sivistyksessä meidän se käsitys ihmisinä on se, että olemme irrallisia muusta luonnosta. Ja sen lisäksi me koetaan, että me ollaan luonnon yläpuolella. Eli meillä on oikeus niin kuin ottaa luontokappaleita ihan ilmaiseksi ja käyttää niitä semmoisiin tarkoituksiin, kuten itse näemme hyväksi. Ja tällä hetkellähän se on tämä ylikulutusyhteiskunta. Ja mä toivon, että nyt kun tätä kautta lähdetään katsomaan tämä kokonaisuutta, niin me myös lähdetään sitä kautta löytämään niitä syväajureita tähän muutokseen.
Ja toivottavasti tämä esityksen alku toimi semmoisena niin kuin herättelevänä johdatuksena siihen, että kun me lähdetään miettimään tämän luonnon köyhtymisen, luontokadon, biodiversiteettikriisin ratkaisemista, niin tavallaan se vaatii oikeastaan, ei pelkästään muutosta, se vaatii systeemistä muutosta. Monet tutkijat kautta maailman on yhtä mieltä siitä, että se vaatii transformatiivista muutosta. Ja silloin viitataan paradigmaattiseen muutokseen. Eli se tapa, millä tällä hetkellä elämme yhteiskunnassamme, toteutamme liiketoimintaa, kulutamme elämäntapamme, niin tällaista paradigman muutosta tarvitaan lähivuosikymmenten aikana. Ja se on merkittävä muutos. Ja nyt mä lähden seuraavassa avaamaan vähän, että minkä tyyppisistä asioista voisi olla kyse. Ja te huomaatte, että mä lähden jotenkin aika maalaamaan isoa kuvaa, minkälaisista asioista voisi olla kyse. Ensimmäinen asia on se, että jos me lähdetään tämmöistä sosiokulttuurisesta muutoksesta, niin me tarvitaan, niin kuin meidän täytyy lähteä perusteista, eli tietynlaista arvomaailman muutoksesta. Täällä vasemmalla näkyy tämä meidän nykyinen ihmiskeskeinen, varsin itsekeskeinen homo-ekonomikukseen perustuva ihmiskäsitys. Ja varsin meille monelle varsin tuttuja asioita harmaalla tuolla vasemmalla. Ja tässä oikealla olen tuonut ajatuksia siitä, että mikä voisi olla sen tyyppinen ihmiskäsitys, arvomaailma, kulttuuri, johon perustuen sitten me voisimme mahdollisesti löytää keinon elää yhteistyössä, kunnioituksessa myös muiden lajien kanssa siten, että meille kaikille olisi mahdollisuus jatkaa täällä planeetalla elämistä ihan lähivuosisatojen ja tuhansien aikana. Eli yritysten näkökulmasta oikeastaan, jos lähdetään miettimään, niin usein meillekin tutkijoille kysytään sitä, että mitä pitäisi tehdä, mikä se yksi juttu on, niin mitäs me nyt teen tähän vastuustrategiaan, mitä lisää. Niin nyt ei ole kyse quick fixistä. Ja vaikka kaikki, mitä aikaisemmat upeat puhujat sanovat, pitää täytyy tehdä ja vielä systemaattisemmin, niin korostaisin siinä, että me olemme kaikki siitä yhtä mieltä, että tavallaan tähän ei ole yhtä selkeätä ratkaisua, vaan tarvitaan oikeastaan, jos me lähdetään miettimään transformatiivista muutosta, niin ajattelumaailman muutosta. Ja tässä muutama ehkä ydinkysymys. Ja nämä on nyt yritysten hallitukselle, yritysten johtoryhmille, jossa toivottavasti vastuullisuuspäälliköt, kestävyyspäälliköt, ryhmät voivat tukea tässä työssä sekä konsultit, eli lähtee ihan miettimään, että minkä vuoksi yrityksemme on olemassa ja kenelle se tuottaa hyötyä ja haittaa. Ja jos lähdetään miettimään toiseksi luontosuhdetta, niin näissä ajoissa tarvitaan sitä, että luontosuhde tulisi keskeiseksi osaksi yritysstrategiaa. Ei jonnekin sivutuotteeksi, mitä mitataan jossakin, vaan tavallaan ihan keskeiseksi. Tässä kenties muutama ajatus siihen, että minkä tyyppisillä asioilla niin kuin semmoista, niin kuin tukea siihen nykytyöhön. Et viimehän vuosien aikana on hienosti lähdetty kohti hiilineutraalisuutta, niin kuin edelliset puhujat totesivat. On hienosti lähdetty aika monella alalla kohti kiertotalousperusteista toimintaa. Ja nyt jos lähdetään miettimään luonnon monimuotoisuustyötä, niin pitkälti siellä on maankäytön ratkaisut keskiössä ja kompensaatiot, kuten edelliset puhujat totesivat. Mutta tavallaan mä koitan tällä kalvolla tuoda esiin sitä, että tavallaan pitkälti se työ, mitä on jo tehty, tukee myös luonnon monimuotoisuustyötä. Ja silti vahvistaisin, että tämä itsessään ei riitä, vaan tarvitaan paradigman muutosta. Muutostahan tapahtuu koko aika, mutta jos me halutaan tietynlaista muutosta, sitä täytyy johtaa. Ja tarkemmin katsottuna tarvitaan johtajuutta. No mitäs tämmöinen johtajuus sitten voisi olla, joka tukisi tämmöistä luonnon elvyttämistä? Tyypillisesti ajatellaan niin, että meitä kaikkia tarvitaan. Tänään meillä on hienosti yritysjohtoa mukana, mutta tarvitaan myös kansainvälisiä yhteiskunnallisia toimijoita, poliittisia päättäjiä, viranomaisia sekä myös tarvitaan meitä kuluttajakansalaisia tekemään niitä arkisia viisaampia kulutuspäätöksiä. Ja tässä kun olen päättämässä esitystä, niin annan muutaman ajatuksen siitä, että yksilötasolla meitä kutakin niin kuin vahvistamaan tässä työssä, että tämä muutos ei pelkästään ole yritystasolla, se on myös jokaisen arkisessa elämässä kuluttajana sekä työntekijänä. Näitä neljä asiaa, mitä te näette tässä, nämä neljä tekijää, niin voidaan lähteä miettimään yksilötason ohella myös yritystasolla sekä yhteiskuntatasolla tavallaan niin kuin nostamalla sitä analyysitasoa. Lyhyesti lähdetään oikealta, eli jokainen yritys sekä yksilö mietti sitä, että mikä se meidän missio on. Että entäs jos se meidän missio ja visio olisi se, että planeetta olisi elinkelpoinen myös meille ihmisille ja muille lajeille. Toinen johtajuuden ydintekijä on se, että vauhditetaan muutosta. Ja nyt se muutos, mitä tulee vauhdittaa, on kestävyysmurros, jotta meillä olisi planeetta, jolla voi elää. Kolmas johtajuuden peruspilari liittyy siihen, että johtajuus on sitä, että innostaa kaikkia parhaimpaansa.
miten me voimme tuoda muita ihmisiä mukaan tähän tekemiseen. Ja neljäntenä muistetaan myös itse, että meidän tulee kasvaa tässä prosessissa. Jos me puhutaan paradigmaattisesta muutoksesta, kyse on ihan merkittävästä, erittäin haastavasta, toivottavasti merkityksellisestä muutoksesta, mutta se vaatii meille jokaiselle sitä, että nyt on kasvun paikka meille ihan jokaiselle, ja se ei välttämättä ole helppoa. Mutta onko meillä vaihtoehtoa? Tässä on kuvannut kahdenlaista polkua. Vihreällä tavallaan tätä niin kuin hyvää polkua, mitä Minnakin aluksi niin kuin esitti siinä luontopaneelin näkökulmasta, että jos lähdemme tekemään luontotyötä, niin tälle polulle pääsemme. Mutta jos me emme aloita sitä työtä, niin olemme varsin vaarallisella polulla. Ja tässä vaiheessa oikeastaan jättäisin kysymyksen kaikille kuulijoille, että omissa organisaatioissanne, missä se johtajuus on omassa elämässänne poliittisissa päätöksentekijöissä, että meillä ei oikeastaan varaa odottaa, että joku ottaisi sen kopin, joku ottaisi sitä johtajuutta. Luontokato on edennyt niin pitkälle, että meidän jokaisen täytyy ottaa se edelläkävijyys, ottaa se johtajuus, vaikka emme kaikkea tiedä, vaikka pelottaa, vaikka tulevaisuus on epävarma. Koska kyseessä on se, että onko meillä planeettaa tulevaisuudessa ja onko siellä planeetalla tilaa meille ihmisinä sekä muille lajeille. Kiitos. Vau, kiitos paljon Satu. Todella inspiroiva esitys. Oikein herättelevä ja juurikin tulee esiin se, että oikeasti meitä kaikkia tarvitaan, että tämä ei ole vain jonkun asia jossain kaukana ratkaista meidän luontokato, vaan meitä kaikkia tarvitaan yhdessä tekemään työtä tämän eteen. Seuraavaksi sitten toinen Satu linjoille, eli Satu Vuorikoski, asiantuntija ympäristövastuun ja yritysvastuun osalta Fingridiltä. Ole hyvä, Satu. Kiitoksia ja oikein hyvää ympäristöpäivää kaikille. Työskentelen kantaverkkoyhtiö Fingridissä vanhempana asiantuntijana yritysvastuussa ja ympäristöasioissa. Meillä kantaverkkoyhtiössä luontovaikutukset on olennaisia. Kun me rakennamme uusia voimajohtoja ja sähköasemia, ja toisaalta sitten kun me siellä myöhemmin voimajohdon elinkaaren aikana poistamme puustoa. Tänään meillä on ollut otsikossa yhdistettynä talous ja luontokato. Lisäsin tähän väliin ilmastonmuutoksen. Niin kuin ollaan tänään hyvin kuultu, niin muuttuva ilmasto muuttaa myös luontokatoa. Eli yksi keskeinen ajuri tässä. Juuri tällä viikollakin talous- ja elinkeinoministeriö tiedotti siitä, kuinka EU:n energiaministerit ovat korostaneet toimintavarmojen sähköverkkojen merkitystä. Tätä merkitystä on korostettu myös juurikin ilmastonmuutoksen hillinnän näkökulmasta. Suomessa Fingrid toimii sähkönsiirron selkärankana, eli kantaverkkoyhtiö on eräänlainen energiajärjestelmän peruspilari. Ja se tarkoittaa myös peruspilaria ilmastonmuutoksen hillinnän näkökulmasta. Ilmastonmuutoksen hillintähän tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi onnistua puhdistamaan energiajärjestelmää ja toisaalta sitten sähköistämään yhteiskuntaa. Ja kantaverkkoyhtiönä Fingridin tehtävä tässä on sitten rakentaa juurikin niitä toimivia sähköverkkoja, varmistaa sitä sähköverkon riittävyyttä. Hyvä kysymys tänäänkin on juuri se, että kuinka sitten tässä tehtävässään energiajärjestelmän peruspilarina kantaverkkoyhtiö vaikuttaa luontoon. Nähdään täältä vasemmalta, että tällä hetkellä kantaverkossa on voimajohtoja noin 14 500 kilometriä. Nämä voimajohdot sijaitsevat yksityishenkilöiden ja kuntaomistajien mailla. Sitten nähdään tuolta oikealta meidän viime vuoden investoinnit kantaverkkoon 310 miljoonaa euroa. Eli lähivuosina kantaverkkoihin on investoitava ennätyksellisesti. Uusia voimajohtoja on rakennettava paljon enemmän kuin historiassa. Tässä ilmastonmuutoksen hillinnän tehtävässä
Fingrid aiheuttaa juurikin sitä maankäytön muutosta, mistä me ollaan tänään paljon puhuttu. Ja tämä maankäytön muutos aiheutuu lakisääteisestä tehtävästä, joka yhtiöllä kantaverkko yhtiön toiminnan kautta on. Tässä tehtävässä on äärimmäisen tärkeää suojella juurikin katoavaa luontoa, mutta toisaalta luonnon suojelu ei myöskään sitten saisi estää ilmastohyödyn toteuttamista, mistä juurikin sitten Fingridin perustehtävässä on kyse. Niin kuin hyvin tiedetään, niin ilmastotalkoissa tarvitaan monenlaisia tekoja. Tarvitaan niitä isoja, vaikuttavia, strategisia, mitattavia tekoja, mutta tarvitaan myös niitä pieniä tekoja, jotka myöskin sitten saa kaikki mukaan innostamaan. On itsestään selvää, että tätä maankäytön muutosta aiheutetaan vain sen verran, kuin se on välttämätöntä. Eli kantaverkon voimajohtoja rakennetaan vain tarpeeseen. Ennen kuin uusia voimajohtoja ruvetaan suunnittelemaan, tehostetaan nykyisen verkon käyttö mahdollisimman hyväksi. Sitten siellä uuden voimajohdon suunnittelussa luontoarvot ovat reittisuunnittelijan työpöydällä, samoin kuin erilaiset tekniset ratkaisut, joilla tätä maankäytön muutosta voidaan minimoida. Elinkaaren aikana johtoalueita raivataan valikoivasti siten, että saadaan säästettyä matalaa kasvustoa. Ja kun niitä voimajohtoalueiden reunametsiä on käsiteltävä, jotta sähkö siirtyy turvallisesti, niin siellä meillä on lahopuun korvausmalli maanomistajille, jotta saataisiin lisää tätä luonnon monimuotoisuudelle arvokasta lahopuuta. Vieraslajien leviämisen estämiseksi on myös mietittynä käytäntöjä. Sitten voimajohtoalueiden hyödyntäminen, kun joka tapauksessa näitä voimajohtoalueita tarvitaan, sillä teknologia ei tällä hetkellä mahdollista sähkön hyppäämistä tällä tasolla tai sen siirtymistä maan alla. Me olemme tuottaneet monenlaista ohjeistusta maankäytön suunnittelulle, maankäytön suunnittelijoille sitä varten, että voimajohtoalueita voitaisiin mahdollisimman hyvin hyödyntää ihmisten ja luonnon hyväksi. Samoin me ollaan yritetty innostaa näitä voimajohtoalueiden yksityisiä maanomistajia tällaisella ideakorttipakalla ja taloudellisella tuella, starttirahalla, jotta voimajohtojen alla olevia alueita voitaisiin hoitaa vaikka perinneympäristönä. Ja olemme myös olleet perustamassa tällaista hotelliketjua, ja tässä puhun hyönteishotelleista. Lopetan tämän yritysnäkökulmani huoleeni niukkojen resurssien riittävyydestä ja toisaalta toivostani ja uskostani siihen, että onnistuisimme lisäämään uudenlaista yhteistoimintaa kestävän kehityksen turvaamiseksi. Eli meillä on tällä hetkellä työtä hurjan paljon liittyen talouteen, liittyen luontoon ja liittyen ilmastoon. Meillä on suunnitteilla tai toteutuksessa lukuisia hankkeita ja niihin liittyviä ympäristövaikutusten yva-arviointeja ja monenlaisia muita näiden hankkeiden toteuttavuuden edellyttämiä luonnonsuojelullisia menettelyjä. Ja jo nyt me olemme huomanneet resurssien niukkuutta niin konsultoinnissa, viranomaispuolella kuin ihan tuolla urakoitsija- ja palvelutoimittajarajapinnassakin. Näkisin, että on äärimmäisen tärkeää saada resurssit riittämään, jotta me saamme nämä todella aidosti vaikuttavat, kestävää kehitystä turvaavat ilmasto- ja luontoteot toteutumaan. Ja tämä vaatii todella uudenlaista yhteistoimintaa meiltä kaikilta ja lisää vielä nykyiseen verrattuna. Tähän meidän kaikkien toivon yhdessä innostuvan. Kiitoksia.
Kiitos paljon, Satu. Siinä oli hyviä esimerkkejä siitä, mitä oikeasti yritykset voi käytännössä tehdä, ja voimajohto aukeet onkin hyvä esimerkki myös siitä, että niitä luontoarvoja todellakin löytyy myös rakennetusta ympäristöstä ja niitä voidaan siellä myös kehittää. Seuraavaksi sitten otetaan puhujaksi Heikki Holmeen Fortumilta. Ole hyvä, Heikki. Heikillä vielä mikki auki. No niin, nyt onnistuu paremmin. Kiitos. Esitys näkyy ilmeisesti. Joo, hyvä. Joo, kiitos. Ja koettakaa jaksaa kuunnella vielä. Mä yritän olla mielenkiintoinen. Toki se voi olla tietysti ihan haastavaa, mutta teen parhaani. Ja tosiaan mä olen Fortumilta, mikä aika sujuvasti tässä sitten nipoo yhteen Fingridin kanssa tämän ketjun, että tarvitaan voimajohtoja ja me tuotetaan sitten energiaa sinne voimajohtoihin, että me saamme kaikki sitten elää täällä, kuten niin kuin olemme tottuneet, niin ainakin sitten sinne päin. Ja koitetaan tuosta vaihtaa slaidia, se ei onnistunut. Nyt se onnistuu. Eli muutama sana Fortumista, jos ei ole ihan täysin tuttua kaikille. Eli me ollaan siis yksi Euroopan suurimmista tai Pohjoismaiden suurimmista sähköntuotteista ja yksi Euroopan puhtaammista näistä. Ja tällä hetkellä me keskitytään vahvasti meidän toimintaa tänne Pohjoismaihin. Eli pääenergian tuotantomuodot on ydinvoima ja vesivoima. Ja sitten nyt kasvamissa määrin sitten tietysti panostetaan muihin uusiutuviin energiamuotoihin, kuten tuuli ja sitten aurinkovoimaa ja sitten meillä jonkin verran tällaista kaukolämpötoimintaa ja siinä sitten tulee jo jonkin verran sitten energiatuotettua myös sitten samoissa laitoksissa. Se siitä. Me Fortumilla uusittiin meidän strategia 2023 keväällä eli reilu vuosi sitten ja silloin terotettiin tätä meidän niin kuin roolia tässä yhteiskunnassa ja mun mielestä tässä on hienosti tullut esityksessä ilmittämään, että yritysten pitäisi miettiä, että mitä varten me ollaan olemassa ja mitä varten me tuotetaan hyötyä ja kenelle ja millä kustannuksilla ja näin tämä on niin kuin ollut meillekin tämän strategiatyön taustalla luonnollisesti hyvin voimakkaasti, että pystymme tuottamaan niin kuin kantamaan vastuumme meidän tästä niin kuin kestävästä yhteiskunnasta nyt ja huomenna ja siitä sitten ehkä tästä luontoosuudesta sitten avaan tässäkin esityksessä jostain noin. Eli tässä on nyt meidän strategian ympäristötavoitteet, mitkä se on tosiaan reilu vuosi sitten julkaistiin. Tässä on myös sitten näitä aika vahvasti tuohon ilmastonmuutokseen ja hiilestä luopumiseen liittyviä tavoitteita. Ja sitten on meidän luonnon monimuotoisuuteen liittyvät tavoitteet. Ja ne on tässä nyt sitten kerrottuna. Joo, ehkä minun ei tarvitse lukea näitä nyt teille tästä nyt uudelleen, että ehkä te sen verran sisälukutaitoisia olette, niin luotan siihen, ettei niitä tarvitse käydä läpi tässä ihan sananmuotoisesti, mutta sen verran nyt tässä niin kuin viittaan näihin, että ensimmäinen tavoite on oikeastaan luotu vastaamaan meidän siihen, että me kannetaan vastuu tästä vihreästä siirtymästä ja siitä, että sitä ei tehdä niin kuin uuden tai tätä paikallisen luonnon kustannuksella, eli vastaamme siitä, mitä siellä ihan oikeasti tapahtuu meidän toiminnasta siellä joko uusissa toiminnoissa, nykyisissä toiminnoissa. Ja sitten toinen tavoite vastaa sitten siihen, että me kannamme vastuumme siitä meidän tuotantoketjusta myöskin, se ei niin kuin riitä vaan, että me ainoastaan niin kuin keskitytään tähän niin sanottuun scope 1 ja 2, vaan meidän täytyy myös pyrkiä toiminnassamme parempiin valintoihin ja vastuullisempaan toimintaan ja luontoystävällisempään toimintaan myös siellä meidän tuotantoketjun yläpäässä. Eli tässä niin kuin scope 3 upstreamissa, kuten on tapana niin kuin sanoa, kun näistä asioista puhutaan.
puhutaan, ja sitten tämä kolmas tavoite keskittyy meidän vesivoimatuotantoon, että siitä ehkä kohta sitten enemmän, että miksi se on muotoiltu näin ja miksi nämä kaksi muuta on tällaiseen maanpäälliseen luontoon. Se liittyy aika pitkälle meidän tämän luontojalanjälkilaskennan menetelmän rajoitteisiin ja sitten tällä tapaa tavoitteiden asettaminen tuomaan semmoiseen pieniin tavallaan niin kuin rajoitteisiin. Mut joo, jatketaan. Eli tosiaan siis nämä meidän tavoitteet, mitkä mä tuossa äsken esittelin, niin niitä ei ole vaan niin kuin hatusta vetästy, vaan nämä on ihan niin kuin perustuu niin kuin tieteelliseen lähestymistapaan ja tuossa Emma kertokin hyvin mun mielestä hienosti tuossa alussa, että kuinka luontojalanjälki laskenta niin kuin tehdään, että ja mitä se niin kuin tarkoittaa ja ehkä vähän syitäkin, että miksi se on tehty, ja yksi iso syy miksi se tehdään on se, että pystytään asettamaan niin kuin järkevät tavoitteet ja sellaiset niin kuin tavoitteet, mihin me voidaan vaikuttaa ja jolla on oikeasti vaikutusta sitten isossa kuvassa, että ei ole vaan jotain tavoitteita, mitkä oli helposti saavutettavissa, vaan on myös tavoitteita, joilla myös saavutetaan niin kuin aidosti vaikutusta. Ja me ollaan niin kuin arvioitu meidän luontojalanjälki tällaisella työkalulla kuin Global Biodiversity Score, eli tunnetaan myös nimellä GBS. Ja tämä on siis ranskalainen työkalu, ja tämä on kehittänyt ranskalainen konsultointiyritys kuin CDC Biodiversité. Pahoittelut, että en osaa sitä ehkä ranskalaisittain lausua, mutta hyväksyttänee. Jonka sitten tämän niin kuin menetelmän perusteella tai laskennan tulosten perusteella sitten asetettiin nämä tavoitteet on SPTN:n julkisesti saatavilla ohjeistuksen mukaisesti, ja me ei kuuluttu siihen SPTN:n Corporate Engagement-ohjelmaan aikanaan, mutta tämä meidän konsultti on tämän laskennan tehnyt, he on kuuluneet siihen, ja sitä kautta ollaan niin kuin varmistuttu siitä, että tämä on varmasti sitten siltä osin, kun oli mahdollista, niin on täyttää nämä vaatimukset ja tämän peruslähtökohdan, että kuinka niin kuin näitä tavoitteita asetetaan ja mitä se työ niin kuin strategisella tasolla pitää konsernissa lähteä tekemään, ja noudatettiin tätä protokollaa. Laskenta on tehty vuonna 2022 käytännössä, ja sitten me saatiin niin kuin viimeiset paperit valmiiksi ja tavoitteiden asetanta valmiiksi just ennen meidän strategian uusintaa, että siihen saatiin nämä uudet tavoitteet, ja tämähän on tietysti tietyllä tapaa vähän tämmöinen luontojalanjäljen laskenta, jos se tarkasti halutaan tehdä, tai niin tarkasti kuin se on datan perusteella mahdollista, niin ainahan se on vähän sellaista peruutuspeiliin katsomista, niin nyt sitten tämä tehtiin vuonna 2021 datalla sitten, silloin oli saatavilla tämä data. Sitten nopeasti vielä, että me maininta, että tosiaan tämä luontojalanjälki on tehty nyt ei vain ja ainoastaan näihin suoriin operaatioihin, eli tähän niin kuin mikä niin kuin helposti koetaan yrityksen luontojalanjäljeksi, on tämä niin sanottu scope 1 maankäyttö, ja kuten tiedetään, niin sehän ei ole tietysti koko totuus, että sieltä luontojalanjälkeen kuuluu koko tuotantoketju. Toki niin kuin kaikkiin on vähän vaikeampi vaikuttaa, mutta se on joka tapauksessa hyvä tietää mistä ne vaikutukset syntyy. Ja onko niihin, mitkä ne vaikutusmahdollisuudet on sitten. Tämä nyt on oikeastaan vähän tämmöinen vähän taustatieto. Sitten hieman tästä niin kuin metodologiasta, kuinka me se tehtiin tai kuinka tämä toimii, tämä GPS-työkalu. Emma tuossa mainitsi, että nämä käytetään hyvin pitkälle tällaisia kansainvälisiä, mitä nyt suomeksi sanotaan, databaseja, tähän tietokantoja ja yleistyksiä sitten näissä luontojalanjäljistä, ja näin se on, että jossain määrin se data, mitä pystytään laittamaan, niin kertoo sen tarkkuuden, mikä se lopputulos on, mutta sen verran voin myös niin kuin antaa hyviä uutisia, että me GPS-työkalussa pystytään käyttämään myös ihan tämmöistä niin kuin puhutaan datatiereistä, eli tällaista datan tarkkuusmäärittelyistä, niin myös tätä niin kuin vikoskoria, eli ihan niin kuin tällaista niin kuin aktuaalia selvitystietoa tiettyihin paineisiin, että se sitten pystytään niin kuin skaalaamaan sitten sen mukaan, mitä dataa on tarjolla. Lähtien ihan niin kuin karkeimmillaan niin kuin tällaisista maailman keskiarvoistetuista arvoista sitten sinne tavallaan siihen tarkimpaan niin kuin
aktuaaliseen selvitystietoon tai ihan tällaiseen niin esimerkiksi päästödataan. Sitten meidän tavoitteiden asetannassa puhutaan tällaisista niin muuttuvista, niin sanotaan englanniksi dynaamisista vaikutuksista, dynamic impacts, niin tässä nyt nopea kuvaus, mitä tämä tarkoittaa, tämä dynamic ja static. Dynamic on tuo Minna ihan alussa näytti meille tämän luontokatokäyrän, mikä on varmaan monelle tuttu, ja tämä niin sanottu dynaaminen muutos kertoo sitä sen käyrän tavallaan kulmakerroin tai sen niin suuntaan ja nopeutta, ja me ollaan niin asetettu tavoitteemme nyt sit siihen, että me niin muutetaan tämä meidän toiminnasta aiheuttama niin kulmakertoimeen nyt niin siihen laitetaan ne paukut, eikä tällä hetkellä siihen historialliseen ennallistamiseen, mikä tulee sitten sen jälkeen. Sen jälkeen sitten tietenkin, kun se käyrä kääntyy positiiviseksi, niin sittenhän sitä ruvetaan sitä velkaakin sieltä sitten tuottamaan, mutta keskitytään ensin siihen luontokadon pysäyttämiseen, ja siksi meillä on tuo tavoitteet siihen tullut. Tuossa on jälleen kerran nämä IPBESin paineet, mitkä on niin kuin nähty jo monta kertaa, ja sitten siinä näkyy, että tämä meidän työkalu ei ihan kaikkia ole pystynyt ottamaan huomioon, esim. Vieraslajeja ja sitten noita tällaisia mereen kohdistuvia vesistövaikutuksia. Ja sitten tietysti tässä yhteydessä on hyvä mainita, kun tuossa alussa sanoin, että ollaan hyvin pitkälti myös niin kuin vesivoimatoimija, ja valitettavasti tämä työkalu ei pystynyt määrällistämään meidän vesivoimavaikutuksia, joten emme pystyneet siihen sitä määrällistä tavoitetta asettamaan. Siksi meillä oli semmoinen enemmän narratiivinen tämä tavoite siellä, jossa me ollaan myös sitouduttu kehittämään näitä menetelmiä ja pyrkimään löytämään ratkaisuja sen määrällistämiseen, ja sitten jatkaa toki näitä paikallisprojekteja, mitä ollaan jo vuosikymmenet tehty Fortumissa, mikä sitten mitikoi meidän vaikutusta sitten tähän vesistöihin. Sitten mitäs nyt sitten, mitä nämä tulokset oli, ja nyt sitten tietysti niin kuin, tässä on nivottu monessa esitelmässä jo tämä ilmastonmuutos ja ilmastonmuutospaine ja sitten luontokato yhteen, ja meidän selvitys myös sitten hyvin selkeästi osoitti sen, että meidän niin kuin nykyiset toiminnot tavallaan niin kuin tällaisessa dynaamisessa mielessä, niin ne aiheuttaa niin kuin enimmäkseen painetta tuolta ilmastonmuutoksen kautta, eli ihan piipusta tulleet päästöt ja sitten tavallaan sen päästöt myös, että sinne hommataan sitä poltettavaa sinne polttolaitoksiin, ja toki sen polttolaitoksien polttoaineen tuotannolla myös jonkin verran maankäyttövaikutuksia. Mutta tässä on hyvä muistaa, että meillä ei silloin 2021 ollut ollenkaan semmoista maankäyttöä vaativaa kasvua, kuten esimerkiksi uusia tuulivoimahankkeita valmistunut, eli tavallaan silloin se dynaaminen vaikutus on niin kuin ajateltu otettavaksi silloin, että se realistisuus on silloin, kun se hanke valmistuu, että se on tietty niin kuin semmoinen, siitä se menee niin kuin sit poikki, ja ei ollut silloin ollut tuuli eikä aurinkoa meillä tuossa skopeessa ollenkaan. Ja sitten jälleen kerran mainintana, että puhutaan luontojalanjäljen tuloksista, niin täytyy muistaa, että me ei ole pystytty sitä vesivoiman vaikutusta sillä lailla katsomaan. Mut emme missään nimessä sano, etteikö meillä sitä olisi. Tätä aikaa on aika mennyt, mutta minulla on vielä pari slaidia, me yritetään erittäin nopea nyt tässä loppuun. No mitä me ollaan nyt tehty? No me katsotaan nyt tällä hetkellä toki niin kuin tulevaisuuteen 2030. Meillä rupeaa lunastumaan niin kuin tosissaan nämä tavoitteet, ja nyt me ollaan sitten meidän investointiprosessiin sisäisesti niin kuin lisätty tätä luonnon monimuotoisuuteen kohdistuvien vaikutusten arviointia ja sitä huomioimista. Me ollaan meidän elinympäristöomaisuutta kartoitettu, sen monimuotoisuusarvoisen potentiaalia, miten sitä voidaan parantaa, mitä tehdään. Fortum on energiantuottaja, mutta me on jonkin verran myös omistetaan maata, ja meillä sitä kautta on sitä leikkikenttää sit siellä tehdä parempaa maailmaa myöskin. Me ollaan aloitettu näitä, me ollaan tuossa rohkaistu kovasti toimiin, me ollaan aloitettu tällaisia case studyja, ja kuinka me pystyttäisiin niin kuin testaamaan ennen 2030 tätä meidän no net loss, nettohävikkiä 2030 hanketta, joten siellä meillä on nyt kokeilut käynnissä ja mahdollisuudet ja validiointi arvioinnit, miten tämä kannattaa validioida. Meillä on Suomessa
kuten Minna alussa kertoi, niin tämä laissa tämä vapaaehtoinen kompensaatio, mutta se sitten me toimitaan myös kansainvälisillä markkinoilla ja kuten Samu tuossa kertoo, että myös rahoittajat katsoo näitä asioita, että me vastataan monelle eri toimijoille ja kansainvälisille markkinoille meidän täytyy myös pystyä vastaamaan sinne ja siksi me ollaan joudumme ehkä validioimaan näitä monellakin eri tavalla. Joo, ja mitä lisää, kuten sanottu, ilmastonmuutos on meillä iso paine, mistä meiltä tulee näitä vaikutuksia, joten niin me ollaan sitten keskitytty myös sen paineen vähentämiseen. Eli me ollaan vähennetty nyt jo ja tullaan vähentämään entisestään meidän lämmön ja sähkötuotannon suoria hiilidioksidipäästöjä ja ollaan luovuttu Suomessa kokonaan hiilen käytöstä ja ollaan sitouduttu SBTI:n aloitteen mukaiseen niin päästövähennyksiin. Meillä on validiointiprosessit siellä hieman kesken vielä, mutta meidät ollaan hyväksytty siihen ohjelmaan ja kehitellään näitä ratkaisuja tuohon vesivoiman vaikutusten arviointiin paremmin ja sitten tehdään tämmöistä laadullista arviointia myös, pystytään vieläkin paremmin niin kuin meidän resurssit sitten näissä vesistöissä kohdistamaan niihin oleellisiin vaikutuksiin ja saataisiin mahdollisimman paljon sillä eurolla luontohyötyjä aikaiseksi. Sitten vielä ketä kiinnostaa, niin tässä on linkit vielä katsoa meidän vapaaehtoisia projekteja, että meillä tehdään vuosittain paljon projekteja. Nämä löytyy listattuna aina jälkikäteen meidän SUSTIS-raportista. Sitten meidän nettisivuilta löytyy tietoja myös näistä hankkeista ja sitten myös me päivitetään meidän nettisivulle tämmöistä biodiversity action plania vuosittain, jossa sitten kerrotaan, että mitä me suunnitellaan seuraaville vuosille, minkä tyyppisiä paikallisprojekteja meillä on tulossa. Ja sitten on pakko vielä saada mainita tästä, kun puhutaan näistä vapaaehtoista biodiversiteettiprojekteista, niin on se, että onhan kaikki huomanneet uutisen, että olemme jatkamme nyt suunnittelua Seiden oikean vesivoimalaitoksella luonnonmukaisen ohitusuoman suunnittelusta ja selvitämme sen toteutusmahdollisuuksia vielä tarkemmin ja se on nyt meillä se etenemiskeino siellä, että mitä me katsotaan, niin olisi tulossa, jos se nyt ihan väärin muista, niin Suomen pisin luonnonmukainen ohitusuoma, semmoinen yli kilometrin mittainen pätkä uutta jokea niin sanotusti vesivoimalan ohi, mutta se on nyt suunnitteluvaiheessa vielä, mutta hieno hanke. Joo, kiitoksia. Toivottavasti tehnyt paljon yliajalle. Kiitos Heikki, tosi kiinnostava esitys. Nyt meillä on aikaa keskustelulle ja oikeastaan mä voisin saman tien kysyä Heikiltä siitä kompensaatiosta, että onko nimenomaan nämä vesistökunnostusprojektit semmoisia niin kuin teille tyypillisiä ekologisen kompensaation projekteja. Hienoa, että olette päässeet siinä jo vauhtiin, mutta kerro pikkusen vielä lisää. Nyt tietysti mä haluan viitata tähän ekologiseen lievennyshierarkiaan nyt niin kuin ihan ensimmäisenä. Ja kuten tiedetään, niin se kompensaatio on ihan viimeinen keino tässä hommassa. Ja sinänsä meillä ei tällä hetkellä meidän Fortumin lähestymistapa noudattelee tätä tieteellistä lähestymistapaa ja tätä SBTN-ohjeistusta ja me emme niin kuin tule sanomaan, että me kompensoimme ennen kuin me olemme todistaneet, että tämä on indikaatiohierarkian mukaan niin viimeinen keino niin kuin lieventää näitä vaikutuksia. Ja tavallaan sinänsä niin kuin mä haluaisin sitä kompensaatiokeskustelussa just aina nostaa tämän esille, että me ei niin kuin tavallaan lähdetä kompensaatio edellä, vaan me lähdetään lievennyshierarkia edellä katsomaan asioita. Ja toki sitten niin kuin tällä hetkellä niin kuin meidän tavoitteet No Net Loss 2030 eteenpäin ei kohdistu vesistövaikutuksiin. Eli se kompensaatiopilottiprojekti tällä hetkellä, jossa me voimme sitä aidosti kertoa sen tai niin kuin testata sitä kompensaatio kohdistuu meidän maanpäällisiin vaikutuksiin, jotka käytännössä tarkoittaa meidän hankkeita, jossa rakennetaan uutta maan päälle. Eli tuulta ja aurinkoa ja sitten mahdollisesti jotain teollisuuslaitoksia, voimalaitoksia tai tämän tyyppistä Power to X-toimintaa mahdollisesti. Hyvä, kiitos. Sitten kysyisin vielä
Minna Pappilalta, meidän keynote-puheenvuoron pitäjältä, myös tästä ekologisesta kompensaatiosta, nyt kun tähän aiheeseen päästiin, niin tosiaan sä haastoit nyt yrityksiä toimimaan, kokeilemaan rohkeasti tätä, niin onko sulla jo tietoa, että kuinka paljon tätä on sitten yrityksissä päästy jo kokeilemaan, ja että miten sitten yritys, jos on kiinnostus herännyt, niin miten voisi sitten päästä liikkeelle tässä ekologisessa kompensaatiossa? Tiedän, että on kiinnostusta ja on kaikenlaista vähän niin kuin siellä pinnan alla vireillä, mutta ei varsinaista yksi vasta on mun tietääkseni tämmöinen hyvityssuunnitelma vireillä ELY-keskuksessa, eli ollaan tässä aika vielä lähtökuopissa, että luonto, jolle ei ole omasta takaa luontoarvojen kartoitusasiantuntemusta, niin varmaan pitää ottaa yhteyttä johonkuhun palveluntarjoajaan ja sitten lähteä sitä miettimään, että ja tietenkin etsimään sitten niitä sopivia hyvityskohteita, että tosiaan niitä markkinoita ei vielä ole syntynyt, että ei ole vielä pilvin pimein missään niitä kohteita, mitä voisi käyttää hyvitykseen, että se on tässä alkuvaiheessa aika semmoista käsityötä pitää etsiä sitten jokainen kohde erikseen. Niinpä. Eli vähän on vielä haasteita, mutta yhdessä lähdetään niitä ratkomaan. Enomaan. Kyllä. Sitten kysymys Emma Liljeströmille meiltä Sitoviselta. Kerroit tosiaan luontojalanjäljestä ja tästä niin kuin luontojalanjäljen laskennasta, että se on suhteellisen uusi menetelmä, ja siinä on vielä niin kuin epävarmuuksia, että miten sä näet, että miksi kuitenkin organisaatiot on jo kiinnostuneita sitä käyttämään ja miksi sitä kannattaa jo käyttää? Kiitos kysymyksestä. Ajattelen, että no, niin kuin vaikka tuosta Fortumin esityksessä ja Fingridin esityksestä kävi hyvin ilmi, niin kyllä yrityksissä on laajasti tunnistettu tämä vastuullisuus ja vastuu myöskin tämän luontotyön osalta. Mainitsin esityksessäni ja myöskin sen, että tähän luontojalanjälkeen tai luontovaikutusten arviointiin, niin nämä mittausmenetelmät on uudempia kuin mitä ne on esimerkiksi ilmastovaikutusten osalta. Sama kävi ilmi myös Danske Bankin esityksessä, että tässä työssä tullaan niin kuin perässä tavallaan tähän ilmastoasiaan verraten. Eli ajattelen sen takia, että nämä on ne parhaat laskentamenetelmät, mitä tällä hetkellä on olemassa ja mitä tällä hetkellä on käytössä. Ja vähän samaa mitä Minna, niin jostain pitää lähteä niin kuin liikenteeseen ja jostain pitää tehdä se ensimmäinen laskenta ja seuraavalla kierroksella sitten parantaa siitä. Eli ehdottomasti ajattelen, että ovat jo hyödyntämisen arvoisia. Just näin. Kiitos, Emma. Sitten mä kysyisin seuraavaksi vielä Samu Slottelta Danske Bankilta. Sä kerroit meille teidän ilmastovaikutusten arviointilaskelmasta ja sitten tästä luontovaikutuslaskelmasta. Niin oletteko te huomannut, että siinä oli näitä tiettyjä toimialoja, niin onko ne niinku yhteydessä? Onko samat toimialat esillä sitten molemmissa tai miten ne suhtautuu toisiinsa? Joo, on ne osittain tietysti, koska ilmastonmuutos on tietysti keskeinen yksi iso ajuri myöskin luontokadulla, niin kyllä se linkitys löytyy. Maankäytössektorin osalta niin on linkki näiden kahden välillä erityisesti maan ja itse asiassa myöskin merenkulun kautta sitten vesien käytön suhteen, niin siellä se linkki on. Kyllä, joo, ja se on tietenkin meidän niin kuin suunnittelijoiden näkökulmasta aika kiinnostava toimiala, ja siinä on niin kuin paljon sitä vaikuttamisen mahdollisuutta monella tavalla sekä siihen ilmastonmuutoksen puolelle että luontokadon puolelle. Sitten Satu Teerikangas Turun yliopistolta. Sä puhuit paljon tästä paradigmaattisesta muutoksesta ja transformatiivisesta muutoksesta, että tarvitaan sitä niin kuin ajatusmaailman ja arvomaailman muutosta, että oikeasti pystytään vaikuttamaan näihin asioihin, niin miten sä näet, että miten sitä ajatus- ja arvomaailman muutosta sitten voidaan tukea, että onko nämä tämmöiset tilaisuudet, missä me jaetaan tietoa ja keskustellaan aiheesta ja kannustetaan siihen muutokseen, että onko nämä sitä, tai mitkä kaikki keinot pitäisi ottaa käyttöön? Kiitos Aino, aivan erinomainen kysymys. Oikeastaan kaikki keinot, jossa kaikki keinot ovat tarpeen, on se kaikki tavat, jolla voimme oppia uutta
ja tavallaan semmoiset, että tavallaan keinot, joilla me lähdetään ajattelemaan niin kuin toisen lailla kuin tässä nykyyhteiskunnassa. Ja mä uskon, että tämä ei ole kenellekään meille helppoa, kun me ollaan synnytty tämä meidän sukupolvi, me ollaan täällä eri-ikäisiä, mutta jotenkin me ollaan institutionalisoitu hyväksytty tämä nykytapa elää, ja yhtäkkiä me huomataankin, että hetkinen, se ei olekaan niin kuin ok. Niin tavallaan se, että pikkuhiljaa ymmärtää, että mitkä asiat, mitä pitää muuttaa, pieniä asioita, ja sitten mennä se arvomaailmaan asti, niin mä luulen, että se ollaan monien kuukausien tai vuosien tai vuosikymmenenkin muutos. Niin tavallaan tässä on tärkeää, että on meitä tutkijoita hyvin eri aloilta, filosofiasta ihan ekologeihin, miettimässä tätä kauppatieteilijöitä, ja on tosi tärkeää, että on rahoitettuja tutkimushankkeet, niin kuin strategisen tutkimusneuvoston hankkeet, Business Finland, yms. Mutta sitten on tärkeää myös, että on näitä niinku itsenäisiä toimijoita, niin kuin Sitra, mutta tavallaan niinku vasta tämmöiset tilaisuudet niinku tänään, missä herätellään ajatuksia, näitähän nykyään on tosi paljon erilaisia tämmöisiä, niinku, tuntuu, että kovasti on oppijaverkostoja, ja tosi paljon tapahtuu tällä hetkellä, ja tuntuu, että niinku, tuohon Minnan kommenttiin niinku jatkaen, ja mitä tänäänkin puheenvuorossa näkyy, että yrityksessä tapahtuu tosi paljon tällä hetkellä. Et me ollaan huomattu, kun me ollaan tutkittu ruokasektorin yrityksiä, että siellä tavallaan näkyy niinku tällaisia edelläkävijöitä, sitten semmoisia herääviä, ja sitten ehkä semmoisia nukkuvampia yrityksiä, vielä ihan heränneet, mutta oikeastaan niin kuin Danske Bankin esityksessä näkyy, niin ne suurimmat yritykset on heränneet. Ja sitten se, mitä Fingridin esityksessä sanottiin, niin se niissä yrityksissä, missä on niin kuin isompi vastuullisuustiimi, niin heillä on enemmän ihmisresursseja tehdä tätä työtä. Eli tavallaan tuolla tapahtuu tällä hetkellä kuukausi toisessa, nehän on valtavalla vauhdilla eteenpäin, mutta ollaanko siellä kompensaatiotyössä, niin ei kenties vielä, mutta tavallaan sitä valmistelutyötä tehdään ihan hirveästi, mutta ei kaikissa yrityksissä. Mutta tavallaan sillä niin kuin, kovin sillä niin kuin kiitollinen olo, niin kuin tila siinä mielessä, että mennään tosi kovaa vauhtia eteenpäin, ja kaikki työ, mitä on tehty ilmaston suhteen viime vuosina, niin tuntuu, että se syöttää suoraan tähän työhön. Mutta nyt mennään niin kuin astetta isompi, mutta siinä mielessä, että kaikki keinot käyttöön, sanoisin tässä vaiheessa lyhyenä vastauksena. Kiitos. Kiitos. Sama näkemys on mullakin, että kyllä paljon tapahtuu ja paljon on sitä kiinnostusta tähän työhön. Sitten säkin mainitsit Fingridin, niin mä kysyn myös kysymyksen vielä Satu Vuorikoskelta Fingridiltä. Ja just liittyen myös tähän ajatusmaailmaan, että te teette yksityisten maanomistajien kanssa töitä luonnon monimuotoisuuden eteen, niin millaista suhtautumista siellä on noussut sitten näihin luonnon monimuotoisuuden toimenpiteisiin, mitä te teette yhteistyössä, niin millainen vastaanotto siellä on, että onko siellä sitä nukkuvaa väkeä tai edelläkävijyyttä tai millaista on ollut yhteistyö? Tämä on äärimmäisen hyvä ja tärkeä kysymys, koska meillä on voimajohtoalueita kymmenien tuhansien ihmisten mailla. Ja meidän tehtävänä on suojella ei vain luontoa, mutta myös näiden ihmisten koteja. Eli reittisuunnittelussa on myös sitten asutus huomioitavana. Ja tähän joukkoon mahtuu hyvin monenlaisia arvoja. Eli osa maanomistajista haluaa suojella luontoa ja osa taas kokee sitten epäoikeudenmukaisuutta tässä vihreässä siirtymässä ja luontokadossa, että suojellut lajit ajavat sitten ihmisten kunnioittamisen ja oikeuksien ohi. Kiitos Satu, tosi hyvä pointti. Oikeudenmukaisuutta tarvitaan myös tähän vihreään siirtymään ja luonnon monimuotoisuuteen eteen tehtävään työhön. No niin, meillä alkaa tämän päivän osalta aika loppua tämän tilaisuuden kohdalla. Kiitos todella paljon meidän inspiroiville puhujille. Olen itse ainakin todella vaikuttunut näistä esityksistä. Seuraava The Smart City Talks on luvassa syyskuussa, ja silloin jatketaan sitten ilmasto- ja luontotyön mittaamisen parissa, eli samojen teemojen parissa. Laittakaa kalenteriin päivä ja ajankohta 26.9. Ja lisäksi nyt on tässä jo kesäkuussa tiedossa toinenkin webinaari louhi-aiheesta, eli tästä alustasta paikkatiedon käsittelystä, eli rakennetun ympäristön johtaminen paikkatiedolla on silloin teemana 12.6. Eli vinkki kaikille aiheesta kiinnostuneille. Ja me laitetaan tosiaan nämä tämän päivän materiaalit teille osallistujille tulemaan, ja saatte myös näistä tiedot sitten sen mukana. Suurkiitos mun puolesta, oli oikein kiinnostava päivä teidän kanssa, aamupäivä, ja oikein mukavaa päivän jatkoa. Kiitos kaikille. Moi moi!